Lauantainahan valitsijaparit eli samat joukkueet kohtaavat 2 otteeseen. Jussi Halve pistää kiekon Saipa-maalin taakse. Maalahti rännin kautta Davisille. Davisilta erinomainen jatko Ville Koholle ja Glenn tulee keskikaistalta myös tukemaan hyökkäystä, mutta peruuttelee viivan tuntumaan, kun kiekko lipuu Jyp kulmaukseen. Tuppurainen vääntää Simo-Pekka Riikolan kanssa. Poukkula ja Pukka jatkavat omaa kamppailuaan edelleen rohkeasti, mutta hyvin pelaa Luoma viivalla, mutta ei loppuun saakka ja Saipa pääsee kääntämään Luoman kiekon menetyksen jälkeen. Tavi pelaa paikka Ville Koholle ja aivan suoraan laukaus lähtee Tuomas Tarkin räpylään. Vaikka Luomalta tuli hyvät peippaukset viivalla, niin tässä oli lopputulos, mutta täksi kaudeksi Salcido siirtyi KHL:ään. Amur Habarovskissa hän pelasi 23 ottelua, kun Erik Perrinin paikka tulee Markkasen Torinasta. Kiekko jää maalin eteen, mutta siellä on Saipan onneksi keltapaitaiset ensimmäisenä irtokiekos. Perrin tavoittelee Piilmannia, Glenn lukee tämän syöttöratkaisun hyvin ja venäläinen purkaa. Värnin nopea kääntö, nyt olisi suoran hyökkäyksen paikka ja hyvä laukauksinen Piilman. Pääseekin tykityspaikkaan, mutta Jussi Markkanen torjuu. Davis lähtee nyt omaan ratkaisuun, ampuu päin Salcidoa. Sitten on Davisin loistopaikka, mutta onpa hieno torjunta kerrassaan Tuomas Tarkilta. Jyp on päästänyt SM-liigajoukkueesta vähiten maaleja kotonaan pelatessaan alivoimalla. Ainoastaan 7 kertaa vastustajat ovat pystyneet Jyväskylässä rokottamaan. Nyt lähtee Savilahden laukaus ja Mankisella jälleen kerran paikka, mutta nyt venyy Tarkki vieläkin huikeampaan torjuntaan ja nyt saa Mankinen jo vähän katsella itseensä. Tästä olisi pitänyt kiekko nostaa Tarkin räpylän yli. Tavin hyvä syöttö eteenpäin. Koho ampuu, Tavi on irtokiekossa. Aivan käsittämätön torjunta jälleen Tuomas Tarkilta. Siellä seurattiin Jani Tuppuraista. Nyt tulee ehkä vieläkin maagisempi torjunta Tarkilta kuin äsken Jesse Mankisen yritykseen. Ei saa Tavikaan kiekkoa sisään. Uudestaan kiekko Mankiselle. Saipan pakkipari vaihtaa koko ajan, kun Mankinen ja Koho pyörittävät. Koho. Mankinen ampuu! Eikä vieläkään ole Jesse Mankisesta ratkaisemaan peliä. Mankinen yrittää takakarvata kiekkoa pois. Tuppurainen, Valtteri Hietanen ampuu maalin, uran ensimmäinen liigamaali. Jyp voittaa 21-vuotiaan puolustajan Valtteri Hietasen osumalla. Kellot pysähtyvät aikaan 64-23. Saipa oli hallitsevampi osapuoli jatkoajalla, mutta pelin ainut maali tulee kuitenkin Jypin toimesta. Valtteri Hietanen maalin tekijänä. Jani Tuppurainen passaa Hietaselle viivaan ja Jyp pelaa toisen peräkkäisen 0 pelinsä ja ottaa 4. perättäisen voittonsa.